Täällä on raja. Onko raja? Raja, opettaja. Rasa, okei. Rasa, hei. Moikka. Tervetuloa. Kamana on täällä. Joo, 800. Mikä sun nimi on? Minun nimi on Tipun. Tipun, onko? Joo, mun on pakko kirjoittaa ensin, koska eli Tipun, noin? Tipun, P. Tipun. P, I. Tipun. P, I, P, U. Ei, P. Anteeksi, Tipun. Joo, emitään. Tikun, onko tämä? Joo. Okei, K, joo. T-I-K-U-N, Tikun. Kyllä. Joo. Ja sitten rasa, onko rasa tämä? Onko oikein? Rasa, opettaja. Rasa, tämä? Kyllä. Onko? Kyllä, no niin. Tikun, rasa, kamana on täällä. Kamana ja hetkonen. Milla ja Yrjö, tervetuloa. Yrjö, terve. Ja sitten Ipara on täällä. Ipara, hyvä. Hepa? Huomenta. Onko huomenta? Onko Hepa? Joo, Hepa. On Hepa. On. Eli H-E-P-A. Joo, H-E-P-A. Kiitoksia ja tervetuloa. Ja sitten vielä kaksi. Vera on tulossa ja Tao. No niin, ja riittää kyllä. Hyvä. Vera, tervetuloa. Hei kaikille. Moikka. Ja Tao, onko täällä? Onko Tao täällä? Ei vielä. Tao, okei, kyllä. No niin, nyt kaikki. Mitä me tehdään tänään? Tänään me ostetaan teidän kanssa yhdessä torista, ei torilta, vaan torista T-paitoja. Kyllä. Torissa myydään sekä käytettyjä että uusia vaatteita. Ymmärrättekö, Yrjö, Vera, Hepa. Joo. Eli torissa, oletko ostanut koskaan torista käytettyjä vaatteita? Vera ei osta. Kyllä. No entä Milla, ostatko joskus torista? No ehkä kaikki, kuka asui Suomessa ja osti jotain elämässä. No Vera ei osta. Joo. Verkosta. Vera esimerkiksi ei paikassa. Kyllä. Eli koska torista sä löydät myös uusia vaatteita, ei aina käytettyjä. Voi olla uusi, jo voi olla käytetty. Eli nyt katsotaan, sä tykkäät T-paidasta esimerkiksi tästä valkoisesta tai tästä pinkistä, vaalean sinisestä tai keltaisesta, tykkäät. Ja sinä laitat viestin myyjälle. Okei? Mistä sinä aloitat? Kamana. Joo. Voisitko lukea nämä? Olla. Joo. Olla saatavilla, olla myynnissä. Joo. Okei. Mitä sinä kysyt myyjältä, jos käytät näitä
tätä tai tätä? Mitä kysyt myyjältä? Ymmärrätkö, Kamana, tämän olla saatavilla? Saatavilla onko... en tiedä, opetaja. Joo. Pyydä apua esimerkiksi millalta, ehkä millä tietä. No, olla saatavilla, että myyjällä on vielä tämä tuote, että hän haluaa myydä, eli se ei ole myyty vielä. Kyllä, kyllä, joo. Eli onko tämä teepaita vielä olla saatavilla? Kyllä, joo. Koska voi olla, että se on myyty, on jo myyty. Eli ei ole enää, tai sitten on varattu. Varattu. Miten niin varattu, Kamana? Teepaita on varattu. Joo, varattu. Joku varattu. Kyllä, joku ei, tulee ei, ehkä. Joo, ja ei ostama. Ole. Joo. On varattu. Eli ei ole vielä myyty, mutta on varattu jo. Joo. Joku potentiaalinen ostaja on jo olemassa. Kyllä, varattu, hyvä. No niin, nyt kokeile, Kamana. Tee kysymys myyjälle. Olla saatavilla. Onko? Onko tämä teepaita myyntiä? Saata. Onko tämä teepaita saatavilla? Joo. Minkälaisesta sä tykkäät, Kamana? Tämä. Valkoisesta. Valkoisesta tykkäät. No niin. Onko valkoinen teepaita? Joo. Kysy onko, uudesta. Joo. Onko teillä tämä valkoisesta teepaita? Ei. Kato. Sinä kirjoitat heippa myyjälle. Joo. Heippa. Onko valkoinen teepaita saatavilla. Kyllä, saatavilla. Joo, onko vielä? Joo, onko vielä? Saatavilla, kyllä, kyllä. Koska myyjällä on 4 teepaita, valkoinen, pinkki. Onko tämä vihreä vai keltainen ehkä? Joo, keltainen ja vaaleansininen. Ja sinä kysyt, onko valkoinen teepaita saatavilla? Kyllä. Joo. Entä myynnissä? Kysy, onko? Onko myynnissä? Joo. Onko valkoinen? Valkoinen. Teepaita. Teepaita. Joo. Vielä? Vielä, joo. Mä myynnissä. Haluaisin. Jo. Odota. Joo. Myynnissä. Ymmärrätkö, Kamana? Joo. Kyllä. No hyvä. Ja. Hetkonen. Tehdään vaikka noin, että olisi mustana sitten. Kyllä. Noin. No niin. Heippa. Onko valkoinen teepaita saatavilla? Tai onko valkoinen teepaita vielä myynnissä? Ja. Ymmärrättekö kaikki? Tikun, Rasa, Milla. Milla toki ymmärtää. Yrjö, Ipara. Joo, heippa. Joo, ymmärrän. Kyllä. Hyvä. Onko se oka sanoa heippa myyjälle? Joo, miksi ei? On ok. Kyllä. Heippa. Kiitin, että ei tarvi. Joo, mutta ota iisisti. Nyt. Okay. Joo, ota iisisti nyt, että sä voit kirjoittaa hyvä päivä, terve, moi, heippa. Joo, kyllä. Ihan ok. Kysy kohtelias, joo. Kyllä,
Joo. Jos haluat olla superkohtelias, totta kai sä kirjoitat, että terve. Joo, terve. Mutta heippa on ok, kun sä laitat viestin, joo, nyt, myyjälle. Terve päivä, moi, hei, heippa, ok, kyllä, kaikki käy. Joo. Sitten nämä jutut, kuka lukee. Rasa, voisitko lukea nämä kaikki? Voisitko lukea? Rasa. Ei nauta mulle opettaja. Miksi? En tiedä. Aha. Anteeksi. Ei mitään, Emi Tikun. Näetkö sä nämä sanat? Kyllä. Okei. Okay. Minä voi lukea. Voisitko lukea, kyllä. Joo. Sissi. Ehjä. Kuva kunto. Koko. Materiaali, vari, vaate, vaate, mökki. Okei. Okay. Joo, tehdään kysymykseen nyt myyjälle. Siisti ja ehjä. Ymmärrättekö kaikki, mitä tarkoittaa? Rasa, siisti, ehjä. Kyllä, opettaja. Joo, ei ole rikki, ei ole reikiä. Joo, siisti, puhdas. Siisti, kyllä. Tee kysymys nyt, Rasa. Siisti, ehjä. Kysy myyjältä. Ei käytä, siisti ei käytä paljon. Kyllä, kyllä. Aika siisti. Paljon. Joo. Ei ole tahroja. Eli on puhdas. Ei ole likainen, ei ole tahroja. Ei ole reikää. Siisti ja ehjä. Kysy. Tee kysymys. Rasa, haluatko tehdä kysymyksen myyjälle? Joo. Esimerkki, mä haluan paita. Kyllä. Mutta mä haluan, että se on siisti. Onko? Joo, onko? Kysy myyjältä. Onko? Onko? Onko se? Onko se siisti? Onko se siisti? Kyllä. Ja ehjä? Joo, kyllä. Koska sinä et näe, sinä et tiedä. Onko se siisti? Eli sinä kysyt, onko? Joo. Onko se? Puhdas. Siisti ja ehjä. Joo, kyllä. Puhdas. No ehkä ei. Ei. Mä luulen, että yleensä kyllä kaikki vaatteet on puhtaita. Joo. Jotka on myynnissä. Ehkä ei ole likaisia vaatteita. Toivottavasti ei ole. Kyllä. Onko se siisti ja ehjä? Entä hyvä kunto? Kuka osaa tehdä kysymyksen? Hyvä kunto. Miten sä kysyt? Heppa, Perra. Hyvä ei kunto. Ei ole rikki. Joo, tee kysymys. Joo. Tee, make a question, tee kysymys. Joo. Joo. Hei, onko tämä, mä tykkään tämä tästä punaisesta teepaita. Onko tämä hyvä kuntossa? Tästä punaisesta. Tykkään tästä punaisesta. Teepaidasta. Joo. Tuosta ehkä, ei tästä vaan tuosta. Tuo, joo. Aha. Tuosta punaisesta teepaidasta. Kyllä. Onko? Onko se? Onko se hyvä kuntossa? Hyvä. Hyvässä kunnossa. Hyvässä kunnossa. Kyllä. Onko se hyvässä kunnossa? Kyllä. Joo. Tai sä voit kysyä, anteeksi, missä kunnossa? Anteeksi, missä kunnossa se on? Onko hyvässä kunnossa? Uh-huh.
Joo. Joo. Missä Joo. kunnossa? Missä kunnossa? Kunnossa. Missä kunnossa? Joo. Joo. Se on. Joo, eli ei paikka missä. Joo. Ei paikka. Joo, okay. Missä kunnossa, eli onko hyvässä kunnossa? Hyvässä kunnossa, okei. Okay. Kyllä, kyllä. Ymmärrättekö kaikki? Joo. Yriö, hyvä. Kamana ymmärtää. Joo, pitää. Niin para. Joo. Joo, mä ymmärrän. Joo, hyvä. Ipara, haluatko nyt kysyä koko? Koko. Mä tykkään tämä vihreä. Onko se vihreä tai? Joo, tykkään. Tykkään vihreästä. Teepaitasta. Hyvä. Onko sinulla koko XS tai S? Ipara, kato. Vain yksi vihreä teepaita. Okay. Vain yksi. Okei. Okay. What onko size? Sinulla, onko sinulla koko S? Onko tämä paitan koko S? Hyvä, joo. Onko se S kokoa? Kokoa. Joo. Onko se S kokoa? How to ask like what size? What size? Mitä kokoa? Kokoa se on. Hyvä, kyllä. Mitä kokoa se on? Kyllä. Myös kaupassa, vaatekaupassa tai jossain Prismassa, en tiedä, K-Citymarketissa, sä voit kysyä, onko teillä tätä L-kokoa? Mikä on sun koko? Vaatekoko, Ipar? S. Onko? Äsko. No niin, kyllä, kyllä. Joo. Voit kysyä kaupassa myyjältä, vaatekaupassa, että anteeksi, onko teillä tätä S-kokoa? Joo. Joo. Tai mitä kokoa se on? Kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Ja nyt Yrjö, haluatko puhua? Minulla on kysymys. Kysy vaan. Onko se koko tarkoittaa? Onko sama kuin kaikki? Sorry. Sama kuin? Onko koko tarkoittaa sama kuin kaikki? Esimerkiksi ostan koko paidat, eli ostan kaikki paidat, tai ostan koko paidat. Koko size, in this case. Puhutko englantia, Yrjö? Joo, onko se tarkoittaa everything, all? Everything. All. Koko päivän, esimerkiksi. Koko päivän, koko viikon, all week, I did something or I have done. Koko, voi olla. Ymmärrätkö nyt, Yrjö? Eli voi olla koko viikon. Mä on ollut töissä koko viikon. Koko viikon, all week. Koko päivän, all day. But in this situation, koko size. Okay. Jos haluan ostaa kaikki paidat. Kaikki, sitten kaikki. Kyllä, ei koko kaikki. Joo, kyllä. Esimerkiksi kato. Joo, nyt mä ymmärrän. Eli, no vaikka kala. Kala. Fish. Kala. Mä syön koko kalan. It means you eat all this fish. Koko kalan. Joo. Mä syön kaikki. Syön kaikki kalat
Eli esimerkiksi 4 pientä kala. 4 small fish. I hope you understand my English. And you eat all of them. Joo, kaikki kalat. Mutta koko kalan, like kokonaan, all this one fish. Do you understand? Entire, yes. Yeah. Kyllä, kyllä. Yeah. Kyllä, mutta tässä tilanteessa, in this situation, koko size, joo, size, kun me puhutaan nyt T-paidasta tai T-paitoista. Kyllä, no niin, mä poistan nämä. Elikkä yriö. Yeah. Joo, materiaali. Materiaali. T-kysymys. Sua kiinnosta nyt. Mistä materiaalista se tehty? Joo, entä tämä? Kokeile. Trade. Mitä? Mitä koko se on? No. Mitä? Mistä materiaalista? No. Joo, tämä. Mitä? Mitä materiaalista? Mitä materiaalia? Se. Hyvä. Se on. Tehty. Hyvä. Ei tarvi se tehty. Ei. Okay. Mitä? Okay. Ei tarvi se on. Mitä materiaaleja? Sinä tiedät, mistä sinä puhut, ja myyjä tietää, mistä sinä puhut nyt. Eli, anteeksi, mitä materiaaleja? Mitä materiaaleja, tai sitten se on. Joo, mutta ei ole pakko tämä se on. Sä voit kysyä vain, että mitä materiaaleja? Tai mitä materiaaleja se on? Ymmärrätkö, Yrjö? Joo. Joo, ei tarvi mistä se on tehty ja ei. Esimerkiksi vastaus on uuvilla. Uuvilla. Mitä se tarkoittaa? En mä tiedä. Koton. Onko? Oh, joo, koton. Jos mä muistan oikein, kyllä. Koton. Joo. Eli mitä materiaaleissa on uuvilla vastaus? Tai viskooseja. Pieni hetki. Viskooseja. Tai sitten silkkeä esimerkiksi. Tai villa esimerkiksi. Kyllä. Onko ok, Yrjö? On ok. Joo. Yeah. Mitä kokoa, mitä materiaaleja? Hyvä. Väri. Voinko minä sanoa, millainen materiaali se on? Millainen? No, sä voit. Kyllä. Sä voit kysyä niin, mutta ei suomalainen kysy niin. Okei. Joo, mutta sinä voit kysyä kyllä, että kyllä mä voin ymmärtää tosi hyvin ja miksi ei, millainen. Mutta ehkä ei. Ei okay. Ihan, joo, mä en kysyisi niin. Okay. Mä kysyisin, mitä materiaaleissa on, kyllä. Joo, tämä on hyvä kysymys. Joo, kaupassa voit kysyä myyjältä myös, että anteeksi, mitä materiaaleissa on. Joo. Väri. Kuka? Ipara, haluatko? Kysyä lisää. Väri. Koska kuvassa joskus sä katsot kuvaa, mutta se voi olla, tämä voi olla punainen, tämä voi olla vaaleanpunainen, tämä voi olla ehkä beige. Joo. Mitä? Mm-hmm. Mitä muut värit sinulla on? Joo, kato. Se voi olla, että se antaa väärän kuvan. Eli aika usein voi olla, että tämä teepaita ei ole vaaleanpunainen, vaan beige. Joo.
Joo, eli sä et näe, ihan sä siis sä näet, mutta se todellisuudessa, in real life, todellisuudessa se on vague. Eli sinä vain varmistat asian nyt. You want to be sure, haluat olla varma. So, what color? Mitä väri se on? Koska... Minkä värinen? Minkä väri? Minkä värinen? Joo. Minkä värinen? Se on. Koska minä haluan pinkki. Kyllä. Onko, eli sinä voit kysyä, onko se pinkki? Onko se pinkki? Joo, onko se pinkki? Koska voi olla, että ei se ole pinkki. Se voi olla beige tai punainen. Joo. Kyllä, joo. Milloin mä ostin? Viime viikolla. Joo, viime viikolla ostin torista pipon mun vauvalle. Mä luulen, että se on vaalean punainen, mutta se oli aika tämmöinen kirkas, tämmöinen eri väri. Joo, different color. Know what you can see. Kyllä. Eli varmista asia. Kysy lisää. Koska sä haluat olla varma, sä haluat pinkin teepaidan. Kyllä. Joo. Ymmärrätkö sä mua? Joo, ymmärrän. Hyvä. Okei. Okay. Minkä värinen se on? Onko se pinkki? Kiitos. Hyvä. Kiitoksia. Vera, haluatko puhua? Joo, kyllä. Joo, tässä on vaatemerkki. Ehkä sä tykkäät merkkivaatteista. Merkkivaatteista, ehkä Adidas. Millainen vaatemerkki se on? Joo, kato tätä. Minkä vaatemerkki? Joo, minkä merkki. Minkä merkkinen se on? Kyllä, minkä merkkinen se on? Kyllä, tai mikä merkki, Vera? Helpompi kysymys tästä, kato, mikä merkki? Mikä merkki se on? Kyllä, joo. Ei tarvi se on. Mikä merkki? Joo. Mikä merkki? Okay. Mikä merkki? Minkä merkkinen? Minkä merkkinen se on? Joo. Tykkäätkö sä Vera merkkivaatteista? Marimekko ehkä tai... Tavallinen merkki. Minä tykkään hyvä kuin toisesta vaateista. Okei, okay. Eli ei ole väliä, no matter. Ei ole väliä. Ei ole väliä. Joo, ei ole väliä mikä merkki. Laadukaisesta vaateista. Hyvä. Joo. Ei merkitse sulle. Mitä ei ole tärkeää, kyllä, että olisi vain laadukas, joo, olisi vain laadukas vaate, joo, ei ole väliä, mikä merkki, joo, tai minkä merkkinen se on. Kyllä, ymmärrän. Hyvä. Mun lapset, mun tytöt tykkää merkkivaatteista. Joo, Nike, Adidas ja kaikki tuommoiset. Kyllä, ne on kalliita. Marimekko kiinnostaa. Kyllä, ei mua, siis mun tyttöjä, mun lapsia. Joo, mulle on ihan sama. Ei ole väliä. Kyllä. Vera, voisitko lukea kaksi sanaa, kaksi verbeä? Tinkiä, tingata. Kyllä. Voisitko selittää? Tinkiä, kun
vaaditaan alennuksia? Kyllä, kyllä. Eli siis mitä? Hinta on pienempiä. Kyllä, kyllä. Se on liian kallis tämä teepaita. Joo. Ja sinä haluat tinkeä, se tarkoittaa samaa. Tinkeä ja tinkata. Mitä sä kirjoitat myyjälle, Vera? Jos hinta ei sovi. Voisitko myydä? Mä voin ostaa. Voin ostaa se paita. Kyllä. Millä hinnalla? Ehdota. Millä hinnalla sä voit ostaa? Esimerkiksi tämä maksaa 40. Millä hinnalla sinä voit ostaa? 30 euroa. Okei. Okay. Joo. Millä hinnalla, Vera? Minulla. Joo. Kolmella kympillä. Kyllä, joo. Kahdella kympillä siis. Kuka siellä on? Mutta kello, joo, pieni hetki, joku on tulossa. Mun on pakko nyt hyväksyä Jennifer. Ja Fisher, Tobi. Joo, anteeksi. No niin, eli mä voin ostaa. Mitä, Vera? Mitä voit ostaa? 34. Joo, mitä sä voit ostaa? Punaisesta teepaita. Joo, yksi. Punaisen. Teepaidat. Hyvä. Teepaidan. Paidan 34 euroa. Joo. Mutta sinä kirjoitat kyllä, eli 30, mutta sinä kirjoitat numeron. Joo. Eli jos viesti, sinä puhut 30, mutta kirjoitat numeron. Mm-hmm. Joo. 30 eurolla. Kyllä. Joo. Sinä kirjoitat noin. Onko okei, Vera? Joo. Kyllä, kiitos. Jos puhut 30, mutta jos kirjoita numero. Joo. 30 eli numero ja sitten eurolla. Joo, millä hinnalla, la, kyllä. Okei. Kiitoksia, Vera. Kiitos. No, entä sitten Tao? Moikka. Moikka. Ehdota hintaa. Tämä on liian kallis. Joo. Millä hinnalla sä olet valmis ostamaan tämän teepaidan? Ehdota hinta. 20, 5, ehkä vitosella. Minä voin ostaa tämä teepaista kädellä eurolla. Okay. Kädellä 10 eurolla sosiaali- ja kaalista. Mä voin ostaa, tai mä ostaisin, I would buy, mä ostaisin. Tämän 20, eli 20, joo, minä kirjoitan numeron ja eurolla. Kyllä. Ja mitä sitten? Sopiiko? Sinä kysyt myyjältä. Joo, sopii. Ei tarvi sinulle. Kyllä. Sopiiko? Joo. Hyvä. Eli puoli hintaan. Oli 40 ja nyt 20, puoli hintaan. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos.
sä oot varmaan siellä laittamassa ruoka. Joo, kiitoksia. Kiitos. Tikun, oletko täällä? Joo, minä. Joo. Hyvä. Kato, meillä on jo monta kysymystä myyjälle. Joo, tämä viesti, hyvä viesti. Ja jäljellä on tämä, haku tai postitus. Joo. Joo, sinä asut lähellä haku, eli mitä sä kysyt myyjältä? Voisitko kysyä haku? Voiko minä hakea paikka? Joo. Eli milloin? Milloin sä voit kysyä? Milloin? Milloin minä voi hakea T-paita? Joo, T-paidan. Kyllä. Milloin voi hakea T-paidan? Joo. Esimerkiksi, jos haluat tänään, mitä sä kirjoitat? Sä haluat tänään hakea se. Minä voi hakea tänään kello 8. Joo, voin hakea se tänään kello 8. Aamulla vai illalla? Eikä kello 2. Kello 2, okei, okay, kahdelta. Joo, at what time? Monelta. Kahdelta? Joo, kahdelta. Ymmärrätkö tämän? Kahdelta. Tikun? Joo. Kahdelta, okei. Okay. Joo, kello 2 iltapäivällä kahdelta. Sinä asut kaukana, Tikun? Joo. Nyt sinä asut kaukana. Mitä kysyt? Mitä kysyt? Voiko sinä laittaa postin? Voitko lähettää? Voitko lähettää postin? Ei tarvi mitään postin. Voitko lähettää sen? Joo. Voiko lähettää sen? Kyllä. Mikä olisi toinen sana sitten, toinen verbi? Lähettää tai toinen, second verb. Postittaa. Postittaa, kyllä. Kiitoksia, kyllä. Tikun. Ja postittaa, toinen verbi. Toinen verbi. Voitko? Voiko postittaa sen? Sen, kyllä. Hei, yksi juttu. Kyllä, tämä on hyvä, kiitoksia. Voitko lähettää, voitko postittaa? Mutta kuka maksaa postikulut? Kuka maksaa postikulut? Ostaja. Ostaja, kyllä. Ja esimerkiksi, mitä tämä sana tarkoittaa, jos mä kirjoitan teille, pieni hetki. Esimerkiksi. 40 euroa posteineen. Apua. Mitä tämä tarkoittaa? Eli siis autoposti. Ehkä verätietä. Millä tietää? Millä tietää kaikki? Millä? Ootko sä suomalainen? Ei. Etkö? Sulla on tosi hyvä suomen, suomen kieli, on tosi hyvä. Sä puhut tosi siististi. Mä en tiedä, ootko sä virolainen? Ei. Vai etkö? Okei, sä oot suomalainen. Sä oot suomalainen. Sulla on tosi kaunis sun puhe. Tosi kaunis, kyllä. Posteinen, eli voisitko uudestaan sanoa, millä? Joo, mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi SPK, siis autopostikulut, eli postikulut on sisällä hinnassa, eli joo. Ei pitäisi maksaa vain 40. Millä? Nyt mä kirjoitan sulle 2 verbiä, kato. Sisältää ja sisältyä.
Voisitko tehdä kaksi lausetta, joissa on nämä verbit sisältää ja sisältöä? No hinta. Esimerkiksi hintapunta on 40 euroa, sisältää postikulut. Hyvä. Eli hinta sisältää, aivan oikein. Hinta sisältää postikulut. Jeps. Ja sitten toinen sisältöä. No sitä mä en ole varma, että se voi olla oikein. Sisältöä. Joo. Nyt aloitetaan tuosta sanasta postikulut. Postikulut. Ei sisälty hintaan. Tai siis, joo, ei negatiivinen, positiivinen. Postikulut. Sisälty hintaan. Hyvä, mihin? Joo, sisältyy hintaan mihin? Aivan oikein, Milla. Hyvä, kyllä. Eli sisältää hinta. Hinta sisältää, joo. Ja jos sisältyy, eli postikulut nyt, postikulut sisältyy. Ymmärrättekö te kaikki? Yrjö, Ipara, Hepa, joo. Tikun, onko ok tämä? Joo, ymmärrän. Joo, hinta sisältää ja hinta. Taan, mihin sisältyy. Joo. Ja posteinen, eli postikulut sisältyy hintaan, tähän hintaan. Joo. 40, eli tepaidan hinta ja sitten postikulut yhteensä, kaikki. Kyllä. Onko teillä kysymyksiä mulle? Onko kysymyksiä? Ja sitten tämä on sinun viesti valmis. Ipara, kysy vaan. En ymmärrä tinkiä tinkotta. Joo, okei. Okay. Eli hinta on tämä, mutta se on liian kallis sinun mielestä. Ja sinä haluat ostaa sen tai no 30. 30 sinulla on, Ipara, ja sinä, joo, eli mitä sinä teet sitten? Sä ehdotat, to suggest, is it? Bargain. Ehdotat. Bargain. Sä ehdotat, maybe, eli sä ehdotat tätä hintaa, omaa. Okay. Your own price. So, do you understand? Yes. Yes. Oh, yes. Yes. In real shop, no. I think ei onnistu. Prismassa. No. Prismassa ei onnistu. Mutta torissa, tori.fi, joo, sinä voit kyllä tinkeä. Joo. Joo. Koska tämä hinta ei ole hyvä. Joo. Joo. Se on englanniksi on bargain. Okei. Okay. Joo. Okei, kyllä. Mutta ei Prismassa, ei Lidlissä, ei tarvi. Ei tarvi kinkeä, mutta torissa kyllä. Joo. Ja muista, kiitos. Että uusia merkkivaatteita esimerkiksi, tosi laadukkaita, hyviä, kyllä, voi löytää torista. Joo. Mä ostan aika usein, koska jos ei ole rahaa, sitten ei ole rahaa. Sitten voi halvalla ostaa. Joo. Joo, kyllä. Ja se on hyvä, se on uusi, mutta ole varovainen. Joskus on niitä huijareita. Ymmärrättekö, Yrjö, Ipara? Joo. Huijari, joo. Se saa rahaa, ja, eli sinä maksat, myyjä saa rahaa, mutta sinä et saa koskaan sitä tuotetta, teepaita. Eli hän niin kuin valehtelee, huijaa. Joo. Joo, ole varovainen, kyllä. No niin, koska
Mua huijattiin kyllä kerran, one time. Olen tämmöinen uhri, huijauksen uhri, mutta onneksi mä maksoin 20. Joo, ostin lasten saappaat 20 ja en saanut koskaan niitä. Joo, kyllä, mutta paljon kiitoksia teille. Paljon kiitoksia. Nähdään sitten ensi viikolla. Kiitos sinulle. Kiitos teille. Kiitos opettaja. Kiitoksia. Mukava päivän jatkoa teille. Yrjö, kiitoksia. Joo. Moikka. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.